Lämpimästi tervetuloa Harrastamisen Suomen mallin verkostotapaamiseen. Tämä tapaaminen on suunnattu harrastusten järjestäjille ja tänään kuullaan loistavia esimerkkejä siitä, miten Harrastamisen Suomen mallin harrastusryhmiä on toteutettu. Minä olen Vartiaisen Tarja ja toimin Harrastamisen Suomen mallin yhteyspisteen koordinaattorina. Ja mun päätehtäviin kuuluu harrastusten järjestäjien ja kuntien tukeminen harrastamiseen Suomen mallissa. Tänään meillä on ohjelmassa aiheena se, että miten pääsee harrastuksen järjestäjäksi harrastamiseen Suomen malliin, ja alussa kerron siitä lyhyesti. Sitten sen jälkeen meillä pääsee ääneen harrastusten järjestäjät. Me kuullaan teatterieksperteistä. Anu Ekvist, yleisötyöntekijä ja näyttelijä Nukketeatteriyhdistys Akseli Lonk ry:stä tulee kertomaan siitä. Sen jälkeen pidetään ihan lyhyt tauko ja sitten me kuullaan, miten seurayhteistyöllä järjestetään yhteinen palloilukerho. Kokemuksia tulee kertomaan Johanna Tiinus, joka toimii toiminnanjohtajana Kraankulla IFK:ssa. Tuossa välissäkin on aikaa esitysten jälkeen kysymyksille, mutta sitten vielä ihan lopuksi on reilusti aikaa kysymyksille ja keskusteluille. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikki vielä mukaan. Harrastamisen Suomen mallissa on yksi yhteinen tavoite niin kunnilla kuin harrastusten järjestäjilläkin. Siinä tuetaan lasten ja nuorten hyvinvointia mahdollistamalla lapsille ja nuorille mieluisia ja maksuttomia harrastuksia koulupäivien yhteydessä. Harrastamisen Suomen mallissa on mukana kaikki harrastukset, niin liikunta ja urheilu, tiede, taide, kädentaidot, nuorisoalan harrastukset, erilaiset kulttuuriharrastukset ja niin poispäin. Ja harrastukset valitaan harrastamiseen Suomen mallissa niin, että niiden tulee olla lasten ja nuorten toivomia. Kunnat voi järjestää itse omia kuulemisia siitä, mitä harrastuksia lapset ja nuoret toivoo, tai he voi käyttää kuulemisen välineenä valtakunnallisen koululaiskyselyn tuloksia. Lisäksi kaikkien harrastusten tulee olla osallistujille maksuttomia ja harrastuksia voi toteuttaa ennen koulupäivää, koulupäivän aikana tai sitten mahdollisimman pian koulupäivän jälkeen. Eli nämä on ne pääkriteerit harrastamisen Suomen mallin harrastuksissa. Miksi harrastusten järjestäjien kannattaa lähteä mukaan harrastamiseen Suomen malliin? Tänä lukuvuonna harrastamisen Suomen mallissa on mukana jo 249 kuntaa, jotka sai avustusta harrastamisen Suomen mallin 14,5 miljoonaa. Lisäksi viime lukuvuodelta on muutamia kuntia saanut vielä jatkoaikaa tälle lukuvuodelle tai tämän lukuvuoden puolelle, niin todellisuudessa tuo luku on 265 kuntaa, eli 86% maamme kunnista järjestää jo näitä mallin mukaisia harrastuksia. Tavoitteena on laajentaa malli kaikkiin kuntiin Suomessa ja saada se pysyväksi osaksi kuntien harrastustoimintaa. Lisäksi harrastamisen Suomen mallista on tulossa kirjaus nuorisolakiin näillä näkymin vuoden alusta. Eli toiminta laajenee ja kehittyy ympäri Suomea. Harrastamisen Suomen malleja koordinoi kunnat eri puolilla Suomea. Ja he voi toteuttaa harrastuksia niin, että he voi hankkia harrastusten järjestäjiä esimerkiksi urheiluseuroista, kulttuuritoimijoista tai nuorisojärjestöistä. Lisäksi kunnat voi myös itse palkata ohjaajia, järjestää siten harrastustoimintoja tai he voi hankkia yrityksiä järjestämään harrastuksia. Lisäksi monet muutkin harrastusten järjestäjät, mitä sieltä kunnista löytyy, voi toimia harrastusten järjestäjinä. Niin paikalliset, alueelliset kuin valtakunnallisetkin toimijat. Harrastaminen voi olla myös nuorten omaehtoista harrastamista valvotussa ympäristössä.
Useimmat kunnat järjestää harrastuksia niin, että he käyttää useampia näistä vaihtoehtoista, mistä äsken kerroin. Että monilla voi olla, että on osa palkattuja kunnan palkkalistoille palkattuja henkilöitä ja sitten on lisäksi seurat ja yhdistykset, yritykset järjestää osa harrastuksista. Monet kunnat tekee harrastusten järjestäjien kanssa yhteistyösopimuksen tai sitten he kilpailuttaa harrastusten järjestäjät tarjouskilpailu. Harrastuksille on asetettu joitakin kriteereitä ja nämä kriteerit tulee opetus- ja kulttuuriministeriön avustuksen hakuilmoituksesta. Ja nämä kriteerit, mitä tässä nyt kerron, niin koskettaa tätä lukuvuotta. Näissä voi olla lukuvuosittain pieniä eroavaisuuksia, mutta tälle lukuvuodelle nämä kriteerit on seuraavat. Eli harrastukset tulee järjestää 1-9 luokkien oppilaille ja mukana voi olla myös yksityis- ja harjoittelukoulujen oppilaat. Ja kunnat voi itse valita, että järjestääkö se näitä kaikille näille ikäluokille vai jollekin näistä. Lisäksi harrastukset tulee toteuttaa koulun tiloissa tai koulua lähellä olevissa tiloissa. Jos harrastus kuitenkin edellyttää erityisjärjestelyjä, niin voi toteuttaa muuallakin, esimerkiksi ratsastus- ja lasketteluharrastuksia. Ja miten tuossa äsken jo kerroinkin, niin tulee toteuttaa koulupäivien yhteydessä, ei kuitenkaan loma-aikoina. Harrastusten tulee olla säännöllisiä ja viikoittaisia. Jos on hyvin perusteltuja syitä, niin tästä voi kuitenkin poiketa. Esimerkiksi jos ohjaaja tulee koululle pitkän etäisyyden päästä, niin joissakin kunnissa on toteutettu niin, että harrastus onkin vaikka joka toinen viikko ja sitten on pidempi ohjauskerta kerrallaan. Ja harrastusryhmä voi koostua useasta eri lajista tai alasta ja ne voi vaihdella viikoittain tai kuukausittain. Tässä esimerkkinä monilajikerhot. Harrastusten tulee käynnistyä viimeistään syyskuussa ja kestää koko lukuvuoden. On kuitenkin mahdollista, että joissakin kunnissa alkaa vielä myöhemminkin niitä harrastuksia, jos ei ole esimerkiksi saatu kaikkia harrastuksen järjestäjiä vielä tuolloin syyskuussa, niin vielä nyt syksyn aikana tai ensi keväänäkin kunnat saattaa vielä täydentää harrastustarjottimia. Sitten harrastusten vastuuhenkilön tulee olla 18 vuotta täyttänyt ja nuoremmat voi toimia harrastusryhmien ohjaajina. Kunnat voi löytää niitä harrastuksen järjestäjiä, esimerkiksi Löydä harrastuksen järjestäjä-palvelusta, joka löytyy harrastamisen suomenmalli.fi verkkosivuilta. Ja tällä hetkellä siellä on 230 harrastusten järjestäjiä ja 163 eri harrastusta. Ja harrastusten järjestäjät pystyvät tuolla samalla verkkosivustolla itse ilmoittautumaan harrastusten järjestäjiksi, jotta kunnat niitä voi sitten sieltä helposti löytää. Ja harrastusten järjestäjille on tuolla samaisella harrastamisen suomenmalli.fi verkkosivulla tarjolla laaja materiaalipankki työn tueksi. Siellä on muun muassa harrastusten järjestäjäopas, missä on laajasti kerrottu harrastamisen Suomen mallista ja miten siihen voi päästä mukaan. Lisäksi siellä on hyvät vinkit ohjaajille siitä, miten työskennellä koulujen kanssa yhteistyössä. Sieltä löytyy myös tiedote- ja lukujärjestyspohjia, esittelyvideoita, sopimusmallipohjia, saavutettavuuteen ja esteettömyyteen oppaita ja niin edelleen. Harrastamisen suomenmalli.fi verkkosivulta voi myös tilata Harrastamisen Suomen mallin uutiskirjeen, mistä löytää helposti ajankohtaiset asiat ja saa silloin tiedot omaan sähköpostiinsa, että mitä materiaalia on tulossa, mitä tapahtuu eri kunnissa, millaisia webinaareja on tulossa ja muuta ajankohtaista, niin kannattaa sieltä käydä itselleen uutiskirje tilaamassa. Eli tässä ihan lyhykäisyydessään, että mikä oli harrastamisen Suomen malli ja seuraavaksi me
tai päästän ääneen harrastuksen järjestäjän ja sieltä Anu Ekvisti niin tulee kertomaan meille teatteriekspertit kerrasta. Ole hyvä, Anu. Kiitos ja tervehdys kaikille täältä Akseli Klonkin pimeästä teatteritilasta. Valitettavasti vähän hämärää täällä, kun tänne ei päivänvalo kauheasti pääse, mutta eli tosiaan Anu Enqvist on mun nimi ja mä olen Akseli Klonk teatterista Oulusta. Mä kohta kerron meidän teatterista myös pikkasen lisää, mutta syy miksi olen tässä puhumassa niin on tämä meidän yhteistyössä harrastamisen aarrearkun kanssa järjestämä teatteriekspertit harrastustoiminta. Ja siihen sitten taustaa. Teatteriekspertit toiminta nyt käsittääkseni on alkanut ja tämän ryhmän tämän nimisenä toimintana viime lukuvuonna yhteistyössä silloin tämän harrastamisen aarrearkun ja Oulun teatterin kanssa. Ja tänäkin vuonna siinä ryhmässä on mukana sellaisia nuoria, jotka oli viime vuonna mukana ja silloin se toiminta on ollut tosiaan tämmöisen isomman laitosteatterin järjestämää, että he ovat sieltä teatterilta on käynyt henkilökuntaa opettamassa heitä koululla ja sen lisäksi he on sitten käyneet teatterilla tutustumassa eri osastojen toimintaan siellä ja tekemässä erilaisia juttuja, mitä nyt sieltä talosta löytyy. Mutta nyt sitten tänä vuonna niin meidän teatteri tuli mukaan tähän harrastustoiminnan järjestämiseen ja ollaan oltu meidän teatterin kautta myös aiemmin tässä jo viime vuonna tässä harrastamisen aarrearkussa mukana Teatrix-kerhotoiminnan nimellä, että se oli silloin suunnattu alakouluikäisille, mutta nyt tässä on yläkouluikäisiä tässä teatterieksperteissä. Meidän teatterista ihan lyhkäisesti. Ollaan oululainen ammattiteatteri, vapaan kentän ammattiteatteri, kohta 25 vuotta toimittu täällä ja ollaan erityisesti erikoistuttu lapsille ja nuorille suunnattuihin esityksiin ja työpajoihin, joita toteutetaan sitten monipuolisilla tekniikoilla, mutta kautta koko toiminnan ajan niin on ollut keskiössä nukketeatteri ja välineteatteri tai esineteatteri, joka se ehkä tutummin on. Nämä on ne meidän erikoisosaamisalueet ja ne sitten näkyy myös tuossa meidän järjestämässä harrastustoiminnassa. Tämän vuoden teatteriekspertit ryhmästä sitten tosiaan ihan alussa vielä ollaan. Meillä on ollut, kun meillä on nyt 3 vai 4 kertaa ollut sen porukan kanssa ja siellä on 7-9 luokkalaisia mukana, taitaa olla joka luokka-asteelta 7, 8, 9 osallistujia siinä ryhmässä. Yhteensä 9 tällä hetkellä, mutta että jos vielä löytyy kiinnostuneita, olen ryhmäläisille sanonut, että mukaan saa pyytää, että kyllä vielä mahtuu ja hyvin ehtii tähän tämän lukuvuoden tekemisiin, jos intoa löytyy. Aiempaa kokemusta teatterin tekemisestä ei tarvitse olla tullakseen tähän mukaan. Aika monella sitä on. Nyt kun mitä on jututtanut näitä ryhmäläisiä, että aika moni on harrastanut jo pitempään, mutta sitten on heitä, jotka ei ole, mutta että kiinnostusta on tekemiseen ja tutkailuun. Joo. Eli tosiaan osalla sitä kokemusta on jo teatterin tekemisestä, mutta osalla ei. Ja se tämän ryhmän tavoite onkin, että ihan siltä pohjalta, mikä se osallistujien harrastuneisuus tai kiinnostus on, niin lähdetään tutustumaan teatterin tekemiseen hyvinkin monipuolisesti. Tehdään paljon näyttelijän työn harjoitteita, esiintymiseen liittyviä harjoitteita ja sen ohella sitten tutustutaan muuhunkin teatterin maailmaan, lavastuksen suunnitteluun, tekemiseen, puvustukseen mahdollisesti ja niin kuin mainitsin tähän nukketeatteriin ja sitten tekniseen puoleen, ääni- tai valosuunnitteluun.
Ja tämän mahdollistaa helposti se, että me tosiaan kokoonnutaan tämän ryhmän kanssa joka viikko Kulttuuritalo Valveella meidän teatteritilassa Valven-näyttämöllä. Tämä on tämmöinen pieni, noin 60 henkilön katsomo on tässä tilassa, tämmöinen hyvin pieni black box, mutta soveltuu tosi hyvin tämmöiseenkin ryhmätoimintaan, ja tämä sijainti on sellainen lähellä näiden oppilaiden koulua, että tämä koulu sijaitsee myös keskusta-alueella, että ei taida olla paljon 5 minuuttia pitempi kävelymatka, että välittömästi koulupäivän jälkeen tulevat sitten tänne, ja aina 1,5 tuntia kerrallaan on tämä meidän ryhmä koossa. Ja tosiaan Kulttuuritalo Valveella kun ollaan, niin tässä tämän saman katon alle mahtuu monta muutakin toimijaa meidän teatterin lisäksi. Ja tämä mulla tässä oli itsellä ajatuksena, että kun Oulun teatteri nyt on viime vuonna ollut tämmöinen laitos, joka sitten toimii hyvin eri tavalla kuin meidän pieni vapaan kentän teatteri, mutta meillä on tässä tämä yhteisö ympärillä samojen seinien sisällä, josta löytyy monenlaista, löytyy valokuvagalleria, taidegalleria, elokuvateatteri tuosta vierestä, hyvinkin monenlaisia festivaaleja tässä lukuvuoden aikana, muun muassa sarjakuvafestari. No elokuvafestarikin alkaa tässä ihan kohta, ja on sirkus- ja tanssiesityksiä, eli niin kuin löytyy taidetta laidasta laitaan, niin vähän ryhmäläisten kiinnostusta kuunnellen, niin on mahdollista heille sitten tarjota myös tutustumista muuhun tässä talossa järjestettävään toimintaan. Ja nyt voisi, Tarja, kiitos, vaihtaa seuraavan dian. Tavoitteet tälle teatteriekspertit-toiminnalle ryhmää kuunnellen on laadittu nyt siten, että he itse haluaa tehdä esityksen. Se kävi hyvin selväksi jo ekalla kerralla, kun alettiin siitä vähän jutskailla ja tehdä mindmappia, että mikäs meillä voisi olla se suunta, niin he haluaa esiintyä. Ja sehän vaan järjestyy. Meidän teatteri on tätä harrastustoimintaa lapsille ja nuorille tarjonnut jo useamman vuoden, ja meillä on muotoutunut tämmöinen kerhotoiminnan kevätkatselmus. Teatriksi-katselmuksena se on kulkenut se nimi, mutta nimihän nyt on aina tilanteen mukaan muutettavissa, että ketä mukana on. Niin siinä esimerkiksi on hyvinkin mahdollista sitten näidenkin ryhmäläisten esiintyä omalla esityksellään. Ja ajatus on, että kaikki tähän esitykseen tehdään alusta asti itse, käsikirjoituksesta ja ihan niin kuin aiheen suunnittelusta lähtien ja sitten roolihahmojen rakentamisesta, mahdollisesta lavastuksesta, mitä siihen tarvitaan, puvustuksesta ja myöskin sitten tästä valo- ja äänisuunnittelusta. Ryhmäläiset pääsee itse sen suunnittelemaan ja toteuttamaan. Ja tässä sitten meillä on apuna myös muut meidän teatterin ammattilaiset. Mä nyt toimin tämän ryhmän vetäjänä, mutta sitten vierailee myös muita meidän teatterin tekijöitä sitten tarpeen mukaan tässä ohjaamassa vuoden aikana. Ja sitten voitaisiin ottaa seuraava dia. No joo, sitten taas niin kuin omat tavoitteet. Tuossa oli se ryhmäläisistä tuleva. Niin nimenomaan tämä niin kuin heitä nuoria osallistujia kuunnellen niin tarjota monipuolinen kokonaisuus, jossa yhdistyy teatterin lisäksi myös muut taiteenlajit, eli että liikutaan myös vähän tästä meidän teatteritilasta ulos tähän kulttuuritaloon eri puoliin tutustuen, ja että mitä kiinnostavaa me mahdollisesti löydetään sieltä ja miten se mahdollisesti sitten myös yhdistyy tämän ryhmän toimintaan, että saadaan tämmöistä taiteenlajien läpileikkausta siihen vähän matkaan. Ja haluan tarjota näille nuorille, kun esitys on se heidän toivoma juttu, mitä tässä tehdään, niin myös sitten vähän tämän taiteiden välisyyden pohjalta tarjota erilaisia keinoja ja ideoita, tapoja tehdä esityksiä, että me ei välttämättä tarvita
valmista näytelmää, että me lähdetään sitä esitystä tekemään, vaan että me voidaan ottaa ideoinnin pohjaksi vaikka valokuvanäyttely, mikä me käydään katsomassa. Näin esimerkkinä heitän, että sillain pitää mieli auki sen suhteen, että miten me lähdetään esityksiä tekemään ja minkälaisia esityksiä mennään katsomaan tai tapahtumia mennään katsomaan. Että he on käynyt nyt, he kävi itse asiassa viime viikolla katsomassa yhden meidän esityksen läpimenon tässä kerhon puitteissa tai harrastustoiminnan puitteissa, mutta hienoa on, jos me päästään käymään sitten myös jossakin muussa talon tarjoamassa tapahtumassa. Niin se taitaa vielä yksi dia olla. Joo, vähän, että mitä niin kuin etuja tässä nyt on niin kuin havaittu, tai että niin kuin miksi meidän teatteri nyt tässä on mielellään mukana, niin ollaan tavoitettu ja tavoitetaan tämän kautta uusia osallistujia, uusia yleisöjä ja mahdollisesti yhteistyötä myös koulujen kanssa saadaan lisättyä ja kehitettyä tätä meidän harrastustoiminnan jatkumoa sen myötä. Ja tässä on hienoa se, että tuo harrastaminen on näille osallistujille maksutonta, jolloin se tuleminen ei jää siitä kiinni kellään nuorella. Ja tosiaan tämä luo sitä jatkumoa ja monipuolistaa tämä meidän teatterin yleisötyön ja teatterikasvatustoiminnan kenttää. Ja myöskin sitten työllistää meidän ammattilaisia ja monipuolistaa heidän osaamistansa, että monetkaan ei välttämättä opeta tai ohjaa säännöllisesti, mutta sitten tämän puitteissa pääsevät myös sitten sitä puolta toteuttamaan työssään. Olen siis Johanna Tiinus ja olen Grankulan IFK Footballin toiminnanjohtaja. Ja kerron teille vähän siitä, että miten me ollaan päädytty harrastamisen Suomen mallin kerhon järjestäjäksi. Ja Kauniaisissa tosiaan, kun toimitaan, niin tämän kerhon tai tämän koko mallin nimi on Granimalli. He on tavallaan brändännyt tämän sitten kuntakohtaisesti täällä. Ja meillä se kulkee nyt Granimallin kerhon nimellä. Seuraava, voit laittaa. Yes. Tästä lyhyesti, että missä me toimitaan. Eli Grankulan IFK on Kauniaisissa oleva jalkapalloseura ja Kauniainen yleisestikin on keskellä Espoota siis ja 10 000 ihmisen kunta, jossa on siis 2 alakoulua, 2 yläkoulua ja 2 lukiota. Eli tarkoittaa sitä, että on niin kuin suomenkieliset ja ruotsinkieliset linjat alakoulusta lukioon. Ja meidän seurassa puolestaan on tällä hetkellä vajaa 1000 harrastajaa, semmoista aktiiviharrastajaa. Ja ollaan näin ollen kunnan toiseksi suurin seura. Ja kunnan suurin seura on Grankula IFK on jääkiekkoseura. Heillä on karkeasti saman verran, ehkä 100 enemmän harrastajia. Ja nyt seurataustalta se, että Grankula IFK on niin kuin emoseura, jonka alla on 5 itsenäistä eri lajien urheiluseuraa. Siinä on me jalkapallona, sitten on jääkiekko, salibändi, alppine ja käsipallo. Ja jokainen on itsenäisesti toimiva seura, mutta kaikki kantaa samaa logoa ja samaa nimeä. Sen lisäksi meidän seura omistaa tällaisen täysmittaisen jalkapallohallin Kauniaisissa. Eli aika vahvasti kuljetaan niin kuin yhteistyössä halli ja seura, joka sitten kohta kerrotaan, että miksi tämä on tärkeä asia nyt meille. Jes, seuraava. Me ollaan siis tultu mukaan harrastamisen Suomen mallin järjestäjäksi jo keväällä 2021, eli toissa lukukautena. Ja silloin Granissa aloitettiin tämmöinen pilotti ja edittiin parin kuukauden ajalle järjestäjiä tälle harrastamismallille. Ja muistaakseni toteuma silloin keväällä oli lopulta ehkä 4 tai 5 viikkoa, kun siinä oli vielä kaikki rajoitteita silloin käynnissä, mutta saatiin kuitenkin niin kuin pilotoitua toi malli. Ja me lähdettiin silloin yhteistyössä Grani Tenniksen, joka on tennisseura Kauniaisissa, niin sen kanssa kokeilemaan yhteistyössä tämmöistä palloilukerhoa. Ja tämä syy, miksi me lähdettiin yhteistyössä heti silloin kokeilemaan tätä kerhoa, oli se, että kun oli tämä Tarjan mainitsema
tutkimus, missä oli tutkittu tai kyselty koululaisilta, että mitä harrastuksia haluaisi tällaisen harrastamismallin yhteydessä tehdä, niin jalkapallo ei noussut siellä kovin korkealle. Mahtaa johtua ehkä siitä, että jalkapallo on aika yleisesti harrastettu laji niin kuin sit koulun ulkopuolella, että kovin moni ei tavallaan tällaisen mallin kautta ehkä sit siihen halua tai sitä lähteä kokeilemaan, että siellä enemmänkin korostui niin kuin parkour ja tämmöiset ehkä niin kuin pikkasen tämän hetken trendilajit, jotka ei ole sitten ehkä niin kuin, tai joiden parissa lapset ei vielä ole niin aktiivisesti ainakaan ohjatusharrastamisessa. Niin sen takia laitettiin tämä yhteiskerho Granny Tenniksen kanssa yhteen ja lähdettiin kokeilemaan, että jos tämä oli ainoa palloilulaji silloin Granny, joka lähti toteuttaa tätä kerhoa. Ja se yhteistyö itse asiassa toimi hyvin. Siinä oli monta hyvää puolta. Oli ensinnäkin se, että oli molemmista lajeista yksi valmentaja siellä paikan päällä, ja sitten mikäli toinen olisi vaikka kipeä, niin sitä kerhoa jouduttaisiin silti perumaan. Eli se tavallaan kantaisi niin kuin paremmin, ja toisaalta se vastuunjako pikkasen myös niissä hallinnollisissa hommissa, niin tavallaan teki kevyemmäksi sen per seura lähteen mukaan. Silloin me kokeiltiin eri ikäluokille heti tätä juttua ja todettiin silloin jo kuukauden kokeilun jälkeen, että alakoululaiset innostuu jotenkin ainakin täällä meillä Kauniaisissa näistä kerhosta enemmän ja yläkoululaisia ei tavoitettu sit niillä kokeiluryhmillä. Ja tämän perusteella lähdettiin hakemaan sit jatkoa kaudelle 2021-2022 tällä samalla mallilla. Voit laittaa seuraavan. Eli viime lukukausi me vedettiin siis tällaista, tämänkin nimi oli palloilukerho yhdessä Granny Tenniksen kanssa ja siihen sitten valikoitu kohderyhmäksi 3.–4.-luokkalaiset lapset. Oli 2 ryhmää, oli suomenkielisten ryhmä ja ruotsinkielisten ryhmä. Ja ainoa muutos, mikä me oikeastaan tehtiin siitä kevään pilottikuukaudesta, oli se, että me vietiin tämä kerho palloiluhalliin, joka ei ole siis kummankaan koulun niin kuin oma tila, vaan siinä 100 metrin päässä oleva niin kuin kunnan yleinen palloiluhalli. Ja tämä johtui ihan puhtaasti siitä, että oikeastaan 2 seikasta. Toinen oli varusteiden säilytyshaaste, eli kun tenniksessäkin sinne vietiin minitennisverkkoja, tennismailoja ja futispalloja, niin palloiluhallissa oli paremmat säilytystilat näille. Ja sitten toisaalta myös se, että koulun salit, varsinkin alakoululla, ainakin meidän kunnassa on tosi tiukassa silloin iltapäivällä, kun näiden pitäisi olla niin kuin heti koulupäivän jälkeen, mutta silloin iltapäiväkerhot käyttää niitä saleja. Ei ehkä kovin systemaattisesti, mutta kuitenkin se sali on niin kuin jollain tavalla sen iltapäiväkerhon käytön alaisuudessa silloin, ja on haastavaa sit järjestää silloin sitä saliaikaa sieltä. Niin todettiin, että palloiluhallit taas ei ole vielä silloin käynnissä noiden seurojen vakioharjoitukset, niin silloin siellä oli tilaa hyvin. Eli käytännössä me aluksi ohjattiin lapset yhdessä kävelemään sinne palloiluhalliin ja sitten ne ihan hyvin tuli jo itsenäisesti sinne. Tässä isoimpana haasteena tässä kerhossa, että me saatiin siihen 20 osallistujaa, mutta huomattiin, että suurin osa niistä lapsista oli kuitenkin jo sellaisia, jotka on joko tenniksessä tai jalkapallossa ohjatun harrastamisen parissa meidän seuroissa tai jossain toisessa seurassa, joten tämä oli niille vähän niin kuin ilmainen lisäharjoituskerta. Ja sitten alettiin miettiä, että mikä pohjimmiltaan tämän harrastamisen Suomen mallin tarkoitus on, niin tämä ei sitten niinku ehkä pystynyt ihan vastaamaan siihen, että haluttaisiin mieluummin tavoittaa niitä lapsia, jotka ei ole vielä ohjatun harrastustoiminnan parissa, ja sitten sitä kautta kokeilemaan löytämään oman lajinsa. Ja toki tässä on niinku varmaan paljon monisäikeisempi se prosessi, miten näitä lapsia voisi löytää, mutta tähän ei sitten käytännön toteutuksessa pysty siihen löytämään näitä lapsia. Yes. Seuraava. Sitten tälle lukukaudelle me mietittiin Tenniksen kanssa jatkoa ja hyvässä yhteisymmärryksessä päädyttiin siihen, että me lähdetään miettimään nyt näiden lajien kannalta tätä harrastamista. Ja tennis päätyi siihen, että he vie tämän kerhon heidän tennishallille, jolloin ne lapset pääsee kokemaan niin kuin sen autenttisen ympäristön harrastaa tennistä. Ja he pystyvät paremmin kertomaan sen, että tämä on niin kuin tämmöinen vähän niin kuin tenniksen alkeet tai höntsätennis. Eli siellä ei, niin kuin, se ei missään nimessä yritä mitenkään matkia tennistuntia, vaan se nimenomaan
menee semmoisen hauskuuden ja kokeilun kautta se tunti, jolloin ne ehkä tavoittaisi paremmin niitä lapsia, jotka ei vielä harrasta tennistä. Ja sitten samalla me mietittiin sitä, että se palloiluhalli tietysti alustana ei toimi futikselle optimaalisesti. Et meillä on oma kuplahalli, jonka seura omistaa kokonaan, ja haluttaisiin lisätä sinne käyttötunteja, eli just tällaisia ennen kello 16 tapahtuvia tunteja, koska kello 16 eteenpäin se halli on puolestaan ihan täynnä näitä joukkueiden harjoitusvuoroja, niin tätä kautta sitten päädyttiin siihen, että voitaisiin viedä tämä kerho meidän kuplahallille. Iso haaste siinä toki oli se, että kun tämä kerho olisi optimaalinen pitää siinä koulun ihan vieressä, että se kynnys osallistua kerhoon olisi mahdollisimman matala. Meidän kuplahalli puolestaan on noin kilometrin päässä molemmista kouluista, joten se pieni kävelymatka varsinkin talvisaikaan saattaa koitua haasteeksi. Siitä huolimatta me lähdettiin viemään tätä ajatusta eteenpäin ja alettiin miettiä, että se kuplahalli on valtavan kokoinen. Se on täysmittainen jalkapallokenttä, että pelkästään jalkapallolla, joka ei vielä nouse esiin niissä niin kuin kyselyissä toivotuimmista lajeista, että me ei tulla saamaan täyteen, eikä kaupunki myöskään lähde yhdelle lajille vuokraamaan koko hallia tunniksi, että sen käyttöhinta on tosi korkea verrattuna tämmöiseen koulun saliin tai palloiluhalliin. Niin sitten me lähdettiin miettimään yhteistyötä nyt tämän Grif-brändin alla näiden muiden lajien kanssa. Eli voitaisiinko me hyödyntää tätä yhtä tuntia siihen, että me tuotaisiin sinne eri lajien kerhot samaan aikaan, samaan paikkaan. Ja sitä kautta mahdollistaisi lapsille sellainen matalan kynnyksen kokeiluharrastus, että he ei tarvitse niin kuin paperilla valita etukäteen sitä, että mihin lajiin he lähtee mukaan, vaan he pystyisivät tavallaan samalla ilmoittautumisella taklaamaan 5 lajia ja lähteä niitä kokeilemaan. Tässä tietysti tullaan taas siihen, että jalkapallokenttä nyt ei taas ihan optimaalisin alusta ole vaikka Grif Alppinelle, mutta saati lätkälle. Mutta he koki tämän myös hyvänä, että ilman tätä he ei lähtisi ollenkaan mukaan siihen kerhoon. Eli tämän järjestelyn kautta he pystyvät olemaan myös osajärjestäjänä tässä harrastusmallin kerhossa. Ja nyt sitä sitten mietitään, että miten käytännön tasolla sitten vaikka Alppinen pystyy näkymään siinä mukana, että he ei ole ihan joka kerta mukana, mutta talvella he varmaan osa porukan sitten vieressä olevaan laskettelurinteeseen. Eli Granissahan on tosi vanha ja perinteikäs laskettelurin, joka on ihan tämän kuplahallin vieressä, niin pystytään sillä lailla hyödyntämään se samaa porukkaa ja samaa aikaa kuitenkin sitten talvella myös siihen Alppinen oikeaan lajiin. Ja nyt tämä malli, kun siinä on 5 lajia ja käytännössä 4 aktiivilajia joka viikko, mahdollistaa sen, että lapset tulee sinne kerhoon ja joka lajista on 1 valmentaja paikalla ja he pystyvät keskenään nyt sit, pyörittämään sitä sekä ikäryhmä- että lajikohtaisesti. Eli jokainen tulee tekemään, niin kuin, aina saa valita 2 lajista ja sitten lajit vaihtuu joka viikko. Eli pystyy panostamaan siihen, että se monipuolisuus pysyy yllä. Kukaan ei voi jatkuvasti valita vaikka jääkiekkoa tai vaikka vaan jalkapalloa, vaan ja väkisinkin aina 2 lajia niin kuin vaihtaa per viikko. Ja sen jälkeen ne voi siellä valita aina niiden 2 lajin välillä, että mitä ne tekee. Ja sitten ne saa muodostettua kuitenkin riittävän suuret peliryhmät tuota kautta, että niistä lajeista tulee niin kuin kivat treenit tai kiva kerho. Ja tavoite on se, että näitä lajeja pelataan. Siis siellä ne ei yritä taaskaan imitoida mitään lajiharjoituksia, vaan idea on vähän semmoinen höntsäpalloilu. Eli siellä laitetaan peliporukat kasaan ja aletaan pelaamaan sitä lajia. Eli semmoinen kevyt ohjausmeininki. Joo, eli nyt tässä tämän vuoden mallissa niin me rikotaan myös sitä koulujen kielirajaa, eli siellä on 1 tunti, jolloin samaan aikaan paikalle on kutsuttu sekä 3.- ja 4.-luokkalaiset että 5.- ja 6.-luokkalaiset ja molemmista kouluista, eli suomen ja ruotsinkielistä niin kuin samassa ryhmässä perustuen vain heidän tuohon niin kuin luokkatasoon. Samanlainen kerho me pyrittiin järjestämään, tai oli mahdollisuus järjestää myös yläkoululaisille. Siinä oli ilmoittautuminen auki ja infot lähetetty ja kaikki, mutta sinne ei saatu ilmoittautumisen, niin että se ryhmä olisi lähtenyt käyntiin. Eli tästä tuli taas sama haaste kuin siinä futiksen ja tenniksen yhteiskerhossa. Eli tämä tavoittaa tällä alueella kyllä varsin hyvän määrän niitä 3.–6.-luokkalaisia, mutta ei niinkään sitten enää 7.–9.-luokkalaisia. Eli sille me jouduttiin laittaa nyt henkselit päälle, että
se on nyt jäissä toistaiseksi. Potentiaalia tavallaan, tai meillä olisi resurssit se järjestää, mutta ei saada osallistujia siihen. Jes, seuraava. Nyt niin kuin yhden täyden lukukauden ja muutamien kuukausien kokemuksilla, niin tässä on ehkä laitettu muutamia pointteja ylös, mitä me ollaan koettu tästä kerhosta tai näistä 2 eri kerhosta. Ja yksi isoin hyöty selkeästi on ollut meidän valmentajien työllistäminen noilla päivätunneilla. Ja varsinkin nyt tämä vuosi vielä, että siellä on eri lajien, grifkialaisten lajien osaavia valmentajia paikalle, pystyy myös saamaan keskenään niin kuin oppia toisista lajeista, että varmaan inspiroi niitä valmentajiakin. Sitten tietysti meidän näkökulmasta hallin käyttötuntien lisääminen prime-time-ajan ulkopuolella ihan merkittävä tekijä tämän kerhon järjestämiselle, että saatiin kokonainen hallitunti myytyä siitä tälle kerholle ja kaupungille. Ja sitten toki se, että Kauniaisissa nämä paikat sijaitsee silleen, että futishalli, jääkiekkohalli ja laskettelurinne on kaikki niin kuin samalla alueella ihan vierekkäin. Niin me tehdään myös tämä niin kuin liikunta-alue tutuksi paikallisille lapsille, niille, jotka ei ole vielä tämän lajien parissa. Eli silloin ne joutuu vähän astumaan ulos koulualueelta, mutta paikalliset liikuntapaikat tulee sitten heille tutuksi. Sitten halli mahdollistaa sen, että siellä on tosi paljon tilaa harrastaa, eli on se sitten niinku lätkä tai lätkäähän ne pelaa tossulätkänä siellä, joka on heille kuitenkin ihan ok, ihan tottunut tekemään sitä asfaltilla, niin toi on ihan fine myös. Samoin sallibändillä se toimii ihan hyvin, handishan pelaakin itse asiassa myös turnauksia välillä nurmikentällä ja Takonurmella, eli se on heille ihan todella hyvä alusta pelata. Ja sitten jalkapallo, niin siellä mahtuu pelaamaan lajeja, vaikka olisi 10 vastaan 10 tai 5 vastaan 5, että ei tule niinku tilat vastaan. Sitten tavaroiden säilytys on helppoa ja turvallista, kun on kaikki samassa paikassa, säästää paljon valmentajien aikaa ja resursseja, ei tarvitse roudailla niitä edestakaisin. Ja ennen kaikkea toi, että pystytään oikeasti ottaa vastaan tosi iso lapsimäärä sinne, että se tila ei ole rajoite tässä kohtaa. Et periaatteessa me ollaan sovittu niin, että siellä on maksimimäärä hallissa on tietty, ja no siihen on vielä pitkä matka, että se tuskin tulee ikinä täyteen. Ja me lisätään sitten ohjaajia sen mukaan aina, kun tulee tietty määrä lapsia lisää, että sovittiinkohan me nyt, että 1 per 15 lasta on ohjaajamäärä nyt tuolla hallissa. Niin sitten jos tulisi lisää lapsia, niin sitten voidaan järjestää lisää ohjaajakin. Yes. Olikohan mulla vielä yksi dia siellä? Joo, haasteena tässä on just tämä, että saa nähdä, miten talvi menee, kun meillä on toi pieni kävelymatka sinne hallille. Alkuhan me aloitettiin niin, että yksi ohjaaja haki ne lapset kävellen koululta. Ne sopi semmoisen kellonajan, kun ne tapasivat koulun pihalla ja käveli yhtä matkaa hallille. Tämä oli niin kuin ensimmäisen kuukauden ja nyt sitten loppuaika ne kävelee sitten keskenään tai itse sinne hallille. Sitten yläkoululaisen toiminnasta me pohditaan edelleenkin, että saataisiko me semmoinen onnistumaan. Siellä tavallaan kyselyissä on ollut halukkuutta, mutta sitten taas kun tulee se oikeasti konkreettinen ilmoittautumishetki, niin sitten siihen ei sitten saadakaan ketään. Ja sitten yksi haaste on se, että miettii, että miten meillä, äsken oli puhetta siinä, joku kysyi siitä ilmoittautumisjutusta, niin meillä tämä menee niin, että Kauniainen kuntana ottaa ilmoittautumista vastaan, eli he informoi meidän tekemät infot sinne koululle, ja ilmeisesti ehkä Vilmaan kautta tai jotain reittiä, ja ottaa ilmoittautumista vastaan, ja sen jälkeen kunta vaan lähettää meille ennen kerhoa alkuun sen osallistujalistan, ja sen mukaan me sitten matchataan niin kuin se meidän ohjaajamäärä. Ja jos tulee lisää ilmoittautumisia, niin sieltä tulee kunnalta aina tieto meille. Niin ehkä tässä kohtaa, niin kuin, jotta saataisiin niitä lapsia kiinni, jotka ei ole vielä ohjattu harrastamisen parissa, niin onko tämä ainoa tapa löytää niitä, että voisiko siellä vielä olla joku joka olisi enemmän iholla niitä perheitä, joissa oikeasti lapsille ei ole vielä harrastuksia tai löytänyt sitä omaa lajiaan, miten niitä saataisiin mukaan, miten se markkinointi oikeasti toteutuu siellä koulun päässä, että onko se tieto oikeasti mennyt kaikille lapsille, että mitä kaikkea mahdollista on tehdä koulupäivän jälkeen. Että koko tämä niinku prosessi, ilmoittautumisprosessi, infon kulku,
Niin se on ehkä semmoinen niin kuin tunneli, mikä pitäisi käydä vielä ehkä sit tarkemmin läpi, että saavuttaako se tieto kaikki, jotka se voisi saavuttaa. Et me seuran päässä ollaan aika kädet sidottuina sen suhteen, että me järjestetään tosiaan vain niin kuin tilat ja ohjaajat paikan päällä. Jes, tämmöisiä ajatuksia Granista.